HPK joutui lähtemään illan otteluun ilman tehokkaan ykkösketjunsa laituria Joonas Vihkoa, joka sai aivotärähdyksen tiistain tappiollisessa kärppäottelussa. Vihkon paikan ykkösen laidalla ottaa Niko Nieminen. Kerho todistaa kuitenkin heti ensimmäisellä minuutilla, että peli kulkee ilman Vihkoakin. Ville Viitaluoma ja Toni Virta pelaavat kiekon Miikka Männikkölle, jonka löysähkö veto uppoaa luvattoman helposti jyppahti Sinuhe Wallinheimon selän taakse. Jyp nousee kuitenkin tasoihin 3 minuuttia myöhemmin. Tällä kertaa kerhovahti Teemu Lassila saa ottaa Jasse Ikosen SM-liigauran ensimmäisen osuman ainakin osin omaan piikkinsä. Sen verran helposti vastakauden 4. otteluaan jyppaidassa pelaavan Ikosen veto maaliin sujahtaa. 5 ottelua peräkkäin voittanut Jyp siirtyy ensi kertaa johtoon 2. erän alussa. Tuomas Pilmanilla on silmät selässäkin ja kapteeni J.P. Hytönen pääsee kiepauttamaan kauden 8. osumansa. Tuomas Vänttinen kilauttaa myöhemmin vielä torppaan, mutta enempää maaleja ei toisessa erässä nähdä. Pienen nahinan erä kuitenkin tarjoaa, kun Tonni Virta ottaa huitomisjäähyn lisäksi 10 minuutin käytösrangaistuksen tästä tilanteesta. Jypin Kalle Kajomaa selviää hässäkästä 2 minuutin väkivaltaisuusjäähyllä. Jyp aloittaa päätöserän terävästi. Vain 12 sekuntia on pelattu, kun Ossi Louhivaaran lämäri yllättää Lassilan. Syöttöpinnat Jypin 2-1 osuman juonineille, Ilmannille ja Hytöselle. Vieraiden vahvameno jatkuu, kun Jypin ylivoimaisesti tehokkain viimeistelijä Jani Tuppurainen lataa Vänttisen aloitusvuoton jälkeen kiekon 4. kerran ohi Lassilan. Osuma on Tuppuraiselle jo kauden 11. HPK ei tästä sillasta enää nouse, ja niin Jyp ottaa jo 6. perättäisen voittonsa ja nousee sarjassa 6. Puolustin tänään itse asiassa todella hyvin, että alle 10 tekopaikkaa oli koko pelissä HPK:lla, niin kyllä se kertoo, että ollaan ollut tänään kyllä puolustuspäässä tosi hyviä. Jypin otteet ovat kaiken kaikkiaan olleet erittäin hyviä niin ennen maaottelutaukoa kuin nyt tauon jälkeenkin. Mitä tämän takana oikein piilee? No kaipa se mestaruuskrapula on sitten ohi ja nyt on taas palattu sorvi ääreen. Hyvin me ollaan pelattu tässä 7-8 viimeistä peliä, että paketti rupeaa olemaan koossa aika hyvin. Joonas Vihko sai aivotärähdyksen Oulussa viime pelissä ja oli tänään sivussa ykkösvitjasta. Minkä verran se näkyy otteessa? No toivottavasti ei mitenkään, että eihän loukkaantumiset kuuluu tähän ja ei saisi niinku yksi mies kaataa koko laivaa, mutta onhan Jone huippusnaipperi, että kyllähän nyt varmaan tuntuu, mutta sieltä meidän täytyy vain nostaa uusia jätkiä ja homma jatkuu.